Mitä mä katsoin siellä jäljellä videossa, saatana, kun kameramies ajoi edellä, ei sua näkynyt aina, se kameramies pyrki aina edelle. Ei kun me oltiin siellä oli siitä, kun mä kaaduin. Joka kerta. Niin se oli se kerta, kun sä kaaduin. Joo. Nohan toi nyt ihan sun painos oli ihan... Mesu on niin hatan, se on ainoa tänä viikonloppuna ja ensi viikonloppun kisa. Mesun tärti on 10, se on 9 siellä viioon. Hän! Oho. Yeah.